No niin, Petteri Hassinen näyttää nyt kuinka tehdään tuplakoukutusraksi. Otetaan koukusta kiinni siten, että otetaan juotettu väkänen keskisormen ja peukalon väliin. Ja siiman työnnetään alakautta ja laitetaan tuon varren päälle. Ja lukitaan se etusormella siihen. Sen jälkeen aletaan pyörittämään noin 5-6 kierrosta tuon varren ympäri. Nyt ei luista Petterin sormi. Se on pyöritetty, lukitaan se tuonne keskisormen ja peukalon väliin se siima. Laitetaan vapaa pää tuolta. Työnnetään se yläkautta nyt tuosta pari senttiä läpi ja käännetään se tuohon varren päälle ja lukitaan se etusormella. Tuossa on perusjuttu. Sitten otetaan alasiima uudestaan ja pyöritetään sitä äskeisen siiman yli. Edelleen se 4-5-6 kierrosta noin. Ja lukitaan se tuonne. Nyt pikkuinen kostutus tuo pätkä ja otetaan tuosta tyngestä kiinni ja vedetään tää siima solmun kasaan tuon varrelle. Siinä on nyt takakoukku valmiina sidottuna. Sitten katsotaan miten laitetaan etukoukku. Otetaan juotetusta väkästä taas kiinni ja työnnetään se tuo. Ja tässä vaiheessa sitten on tämän koukun erikoisuus, että voidaan säätää millimetritarkkuudella tuo koukkujen välinen etäisyys toisistaan. Ja se pysyy siinä. Lukitaan se samalla lailla kuin äsken ja lähdetään pyörittämään. Taas sieltä yläpuolelta. Pieni häntä tuohon, mistä sitten loppukiristys tehdään ja taas sen siiman yli kierretään tuota alempaa siimaa. Kostutus ja kiristys. Siinä meillä on täydellinen tuplakoukku. Kiitoksia Petterille.